Ellura, ihan hyvää päivää. Tämä on Tiedon ja voita ohjelma ja Iida on täällä juontoemäntänä. Hyvää perjantai-päivää ja peli on auki. Esiintyvää automerkkiä. Eli automerkkiä lähdetään hakemaan tässä ohjelmassa näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista. Meillä on 1 000 euron tarjous, eli nyt lähdetään kahtelleen, mitäs automerkkejä niitä olisi. Minkäsmoisen automerkin saat aikaiseksi? Vain ainoastaan ruudulla näkyvistä kirjaimista. Samoja kirjaimia saa myös toistaa. Ja nyt saatiin tänne kirjekuori, vielä kun mä keksin, että missä on magneetti. Studiosta. Saisinko magneetin? Nyt kuulkaas takahuoneessa, mulla ei ole magneettia täällä, mutta jollakin tapaa pitäisi saada tämä tänne. 1 000 euroa on siis potissa ja pelisäännöt kuuluvat näin. 0700-03355. Kilpailulinjalla esitellään kysymyksiä vasta äänimerkin jälkeen. Merkin jälkeen oikein sekä mahdollisimman nopeasti puhelimen näppäimillä. Kierroksen aikana oikein vastannut ja samalla nopeimman vastausajan tehnyt pelaaja on kierroksen paras pelaaja. Nyt kuuluu jotenkin tosi huonosti, jotakin ihan ihmeellistä särinää tuosta kaiuttimesta. Jotenkin nyt ymmärrän, mikä tuossa tuommoinen hirveä paukutus kuuluu. Automerkkipeli on siis käynnissä ja pikkasen on. Jotakin omituista on nyt tässä. Eli meillä on siis tässä vastaan ruudulla näkyviä kirjaimia saa käyttää. Samoja kirjaimia saa myös toistaa ja linja on jo auki, saa lähteä pelaamaan 0700-03355. Eli jos sulla on hyvä automerkki, niin lähde voittamaan. Me ollaan ensimmäisellä kierroksella. Ja tärkeät säännöt lukevat tuolla ohjerullassa alareunassa. Kierros saattaa päättyä aivan hetkenä minä hyvänsä ja mä tuun tänne näitä teidän. Joku alkaa tuottaa tulosta, eli automerkkiä kun haetaan, niin mikä sinulla ensimmäisenä tulisi mieleen? Oikea vastaus on muodostettavissa näistä kirjaimista, mutta muista. Ottaa selvää myös pelin säännöistä. Kaikki mitä lukee tuolla ohjerullassa alan reunassa on tietenkin tärkeää tässä kaksiosaisessa pelissä. Mikä on sinun arvauksesi? Minkäsmoisella etenemään? Pistetään potti 1 200 euroon, sillä mä oon valmiina maksamaan paljon massia. Kunhan saadaan vaan oikea vastaus ja voittaja. Mä pistän sulle 1/2 minuuttia. Nyt antaa pallaa vaan. Mikä on sinun automerkkisi? Onko se luotavissa näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista? Mikäli sulla on peli hallussa, vastaus on jo muodostettu. Niin sitten lähdetään jatkoon. Sitten lähdetään puhelimitse soittamaan ruudussa näkyvään numeroon. Kilpailu sen kun kovenee ja jatkossa kun päästään lähemmäs oikeaa vastausta, niin sitä helpommaksi tämä tulee menneen. Mutta ei kannata jättää omaa vastausta, sillä joku toinen saattaa sen tokasta kuuluville. Ja nyt onkin siellä jo kello nollassa, joten ensimmäistä kilpailijaa oottelen. Kuka on ensimmäisen kierroksen paras pelaaja? Kuka avaa tämän peli ja millähän merkillä? Minkäs merkkisellä aloittaa rutkuttamaan eteenpäin? Kohti voittoa!
Eli tämän päivän haaste on avata tämä kirjekuori. Tutkaise ruudulla näkyvät kirjaimet, sillä näillä pystyt oikean vastauksen luomaan. Jos mitään muita kirjaimia ei saa käyttääkö näitä ruudulla näkyviä, niin mitä sinun... Eikö 2000? Nyt laitetaan kuule kunnon tarjous. Nyt ei ruveta mistään pikkupotista pelaamaan, vaan suorinta vaan! 2000 kohti! Vilikuinen ruudulla näkyviä kirjaimia. Ota puhelin käyttöön ja lähde soittamaan puhelinlinjalle. Me ollaan kellolla... Me ollaan kello laskettu jo nollaan, nyt pitäisi herätä. Nyt lähdetään ottamaan selvää automerkkien nimistä, että mitä kaikkia merkkejä niitä mahtaakaan löytyä. Kyllä varmasti useammankin merkkistä autoa saa mutta hetkenä minä hyvänsä saadaan 2000 merkki kuuluville. Sitä ei passaa mallia tulla kertomaan, sillä se ei ole minkään mallinen auto, vaan se on ihan merkkinen. Onhan tarkkana tästä seikasta. Automerkki, yksi oikeastaan. Pistä vaan kirjaimet järjestykseen ja muista, että samoja kirjaimia saa myös toistaa. Minkämoinen merkki se sinulla saattaisi olla vaikka siellä autotallissa? Olisiko se... Hyvä, turvallinen vastaus, jolla lähtis kahtelemaan. Voisiko tuo 2000 euroa irrota? Nyt on vielä toistaiseksi arvoitus ratkaisematta. Voittajasta ei ole tietoakaan. Nyt katsotaan, kenestä voittajaksi sillä paras. Vie potin 2000 euroa tänä perjantaina. Anna siis kaikkesi, yritä parhaasi. Ja meillä on ensimmäinen kierroksen paras, kuka siellä? Keku. Keku, mikäs automerkki laittaa? Banhard. Banhard. Hyvä idea, mutta tällä kertaa ei kolahtanut vielä. Joten tärräytä joku toinen. Pistä uudelleen kirjaimet järjestykseen, sillä mähän laitan kotiin 2200. Ensimmäisellä kierroksella vielä peli päättynyt, mutta uudelleen yritellään. Me jatketaan ja taotaan niin kauan, että saadaan oikea vastaus ulos tuota sinisen kirjekuoren takkaa. Halo, halo, kukas? Haima. Haima? Voisko olla? Ei ollut Haima täällä kertaa, joten kolmannetta kertaa mennään. Ja mä laitan 2500 euroa pottiin. Eli ihan kuule satunnaisesti tuu näitä teidän vastauksia tänne kirjaamaan ylös, mutta sinä voit olla kirjurin hommissa, kirjata ihteen muiden pelureiden vastaukset ylös. Mä annan sulle taas puolisen minuuttia aikaa pähkäillä. Mikä on seuraava merkki? 3, 2, 1 ja antaa mennä. Yrittämisen arvoinen tarjous. Hyvä valmiina. Automerkkiä haetaan. Vain yksi automerkki on pelin ratkaisu. Oikea vastaus piilee näissä kirjaimissa. Älä jätä sitä hyvää uutta ideaa kertomatta. Kynä, paperi, puhelin. Ja rutkasti mielikuvitusta tarvitaan, sillä nyt mennään kello nollassa. Raha on tarjolla. Ei oo vielä kassassa kilahtanut, mutta kohta lähtee kilisemään. Automerkki. Onko sulla mitään ideaa, sillä Haima ollaan saatu? Onko minkäänmoisia muita tuttuja? Kenties hienoja, kallisarvoisia automerkkejä. Minkäsmoinen vois olla se sinun lempiautomerkkis? €2500, yksi oikea vastaus. Älä jätä sitä hautumaan. Heti vaan puhelimella soittamaan kohti rahasummaa 2000. Halo, kuka siellä?
Keku. No mikäs sun kekun vastaus tällä kertaa? Mazda. Mazda. Pärjääskö tällä? Keku. Joten laitetaan 3, 2, 1 seuraava kello soimaan ja yritetään saada Mikkelästä seuraava pelaaja lähetykseen. Tänne studioon kertomaan seuraava uusi idea. 2500 euron nappaajaksi. Onko se Keku vai Jukka vai kuka sen tämän kirjekuoren tulee oikein aukaisemaan? Kello alkaa olla nollassa. Jännitys tiivistyy. Kuka tietää automerkkien päälle? Kuka pystyy puhelimitse tulemaan tänne suoraan lähetykseen? Lähetykseen hakemaan rahat pois. Oikea vastaus on meidän silmiemme edessä. Nyt vaan kirjaimet kokkoon. Puhelin soima ja menoksi. Oikea vastausta haetaan. Hinta on kohillaan. 2500 euroa. Mietipä sitä, mitä kaikkia mahdollisuuksia, uusia oveja se avaisi, kun näin paljon rahaa voittaisi tänä perjantaina tässä pelissä. Näppäilet ruudussa näkyvän numeron ja teet parhaasi. En ole vielä kirjannut minkään muista merkkiä, sillä ihan satunnaisesti tulee näitä sinne sitten pistämään ylös, joten pidä itse kirjaa. Mieti monenmoisia merkkejä, kaikenmoisia, kaikenmaalaisia. Toiseksi kysymysmerkki. Ei olla saatu justiinsa sitä oikeaa vastausta, vaikka hyviä ideoita on Kekut luonut. Halo, halo, kuka siellä? Kukas on linjalla? Halo, halo. Lincoln. Oiskohan? Ei ollut, vai harmi? Ei tullut vieläkään oikea vastausta, joten peli jatkuu ja... Avataan tästä lähtien nopea yhdistäminen. Onko se mahdollista? Kyllä se on. Mitä hankaluutta? Ei ole tänne studioon tulla. Nyt on 3. Peli on auki. Rahaa on tarjolla. Ja paljon onkin rahaa pelissä. Eli sulla on siis 3-kertainen mahdollisuus lähteä pelaamaan läpi kilpailulinjalta tänne suoraan lähetykseen. 3, 2, 1 ja nyt mennään. Nopea yhdistäminen on auki ja peli on käynnissä. Mikä on sinun automerkkis? Mä jätän kirjaamiset sikseen, kun saadaan oikea vastaus kuuluville. Eli nyt vaan sitä uutta ideaa tulille. Puhelin soimaan ja menoksi. Mitään hankaluutta ei ole tänne studioon päätyä ja meillä on kierroksen paras. Kuka siellä? Jore. No mikä se on automerkki? Kierrokselle päästään. 3000 euroa. Nyt kuule nostetaan potti uuteen uskoon ja jatketaan peliä. Ruudulla on kirjaimet. Kirjekuori on edelleenkin sinetöitynä kiinni. Mikä on automerkki kirjekuoressa, jos ei se ollut näistä aiemmista mikään? Monenmoista ollaan kuultu. Austiniin saakka ollaan päästy. Mutta minkäs merkkinen auto se sinulla on juolahtanut mieleen? Jos ei ole vielä juolahtanut, niin vielä kerkiää sen kekkaamaan. Hoksaa sen näistä ruudulla näkyvistä kirjaimista, sillä sinä pystyt sen näistä... Kerro se koko Suomelle tässä lähetyksessä. Mistä on kyse? Kuka mahtaa arvata oikean vastauksen? Voittaa 3000 euroa. Pelin säännöt lukevat ohjarullassa alareunassa. Jatka ruututehtävästä pelilinjalle mahdollisimman piakkoin, sillä nopea yhdistäminen toimii, kuten huomaat. Koko ajan taukoamatta puhelin pirahtaa soimaan täällä tiedeavoita ohjelmassa ja mitä tahansa voi tapahtua seuraavaksi. Joko nyt aukeaisi kirjekuori, joko nyt lähti
hyvän automerkin kanssa. Tartu puhelimeen epäröimättä. Mä oottelen oikeaa vastausta ihan hetkenä minä hyvänsä. Monenmoista merkkiä on jo karsiutunut pihalle, mutta yksi on vielä olemassa. Eli mitä jää jäljelle? Halo, vielä kierroksen paras, kuka siellä? Kuka on linjalla? Halo. Sirpa. No Sirpa. Honda. Ei ollut, mutta hyvä idea. Pistetään myös Austin. Honda, Austin ja Link. Nämä on pois pelistä. Mikä on sinun idea? Antaa kuulua. Nopea yhdistäminen toimii. Rahaa on vaikka muille jakka. Mitä sinä tekisit 3 000 eurolla, jos vaan nappaisit? No nyt on nappaamismahdollisuus tänä perjantaina, jos olet jyvällä pelin säännöistä, jotka lukevat ohjerullassa alareunassa, ja on sinulla tietoa automerkkien nimistä, niin tämä peli on luotu sinulle. Nyt vaan muitten mukana Honda, Austin ja Lincolnia. Mitäs muuta? Mikä on muodostettavissa näistä ruudulla näkyvissä? Täällä rahojen kanssa oottelemassa voittajan sanomaa. Sitä ilosanomaa, että kirjaimet on ojossa oikeassa järjestyksessä ja sitten päästään penkomaan tuota kirjekuorta. Halo, kuka se siellä? Kari. No Kari, mikäs automerkki? Fordi. Ai, ei ollut Fordi, mutta laitetaan ylös. Kyllä mä tarjoan 3 300 euroa. Sillä ei ole vielä oikea vastausta tullut, mutta kyllä se vielä tulee. Tällä menolla, kun jatketaan pelaamista, pää pystyssä, ei häntä koipien välissä, niin kyllä tämä on muodostettavissa ruudulla näkyvistä kirjaimista. Mikä on sinun oma ideas? Jos sulla on uusi idea, ennalta kuulematon tuliterä-automerkki, niin se... voi olla se. Älä jätä sitä tarkistamatta. Tsekkaa kirjaimet. Tsekkaa, että se ei ole täällä jo ruudulla. Mä haluan oikean vastauksen. Nyt haetaan voittajaa. Helvi. No Helvi, mikä se on automerkki? Jaguar. Voiskohan olla? No ei. Ei ollut Jaguari sillä. Se on joku toinen. 3 500 euroa on siis kyse pelin raikkaa. Honda, Austin, Lincoln ja Fordi on ainakin pois pelistä ja moni muukin, mutta mä tänne vaan satunnaisesti näitä pistää ylös. Nopea yhdistäminen toimii ja se merkitsee sitä, että sulla on kolminkertainen mahdollisuus päästä jatkoon pelilinjalta tiedä ja voita studioon. Älä kuitenkaan soita, jos et ole vielä tarkistanut, että sulla on siellä uusi säännönmukainen automerkki valmiina. Sillä tässä kuule paikat sen, kun kuumenee. Nyt alkaa olemaan jo jännät paikat. Reagoi tähän tarjoukseen, voita rahat 3 500 euroa, sillä potti sen, kun nousee ja nousee. Vastaus sen, kun...